No niin, lataamaan tänään käpistelee jonsiretsiä. Huomatkaa, S-kirjain jonsiretin perässä. Tämä on malliltaan jonsirets 51, joka näyttää kyllä 49SP:ltä ja 52 ja 50. Ne on kaikki niin samanlaisia ominaisuuksilta ja ulkonäöltä, että ei niistä voi erottaa mitään ne ovat kuin tarkemmin tutkimalla. Tuo saha siis on tässä, joka on todellakin Jonseret 51, ehkä. Tämä on vuosimalliltaan 80 jotakin tai 79 tai sen luokan vuosikertaa. Ja tässä on 50 tai tarkalleen 49 kuutiota. 3,5 hevosvoimaa löytyy 8000 minuuttikierroksella voimaa. Ketjujarru. Ja kaasun lukitus starttausvaiheessa. Painoa todellakin 7,2 kiloa tankit täynnä ja laippavarustus paikallaan, että onhan se vähän painavaa, mutta ennen miehet olivatkin vähän kovempia jätkiä. Ja tässä ominaisuutena ketjujarrussa sellainen juttu, että kun yleensä kun ketjujarru napsahtaa päälle, se jää lukkoon ja se jumittaa tältä tämän kytkinrummun ja terä ei silloin pyöri. Tässä mallissa se maadoittaa, tällainen vipu se osuu siihen kytkinrumpuun. Se maadoittaa sammutinjohdolla, niin se sammuu tämä mylly, kun se osuu näin. Se ei jää lukko, vaan se on periaatteessa niin kuin sammutusnappi. Että se pysäyttää tuon ketjun ja voimme täällä tarkemmin katsoa, mitä se tarkoittaa. Lukekaa tämä ohjekirja ennen kuin alatte käyttää Jonsirenin uutta Rocket 51. Näytän sen periaatteet, minkälainen on ollut näihin paikoihin tämä hommeli. Eli tuossa on yleiskuvausta ja kaikkea tällaisia hienoja juttuja. Ja se ketjujarru räjäytyskuvatkin on täällä. Saa ostaa osia sitten, jos tarvitsee jonskuu. Ketjujarru toimii tällä tavalla tässä mallissa, että tuota viuhaa kun painaa, tuo osa on maadoitettu, se osuu tuohon, niin se sammuttaa moottorin. Tällainen jonsirjarru. On tässä näköjään vähän rakettiakin saassa, kun tässä lukee raketista, mutta se on patentoitu. Takapotkusuoja, joka pysäyttää välittömästi ja sammuttaa moottori. Jonsirets-jarru. Sellainen vehje. Uusissahan se on ehkä hiukan parempi tämä jarru, mutta kukapa näillä nykypäivänä enää sahailee hirveästikään. Tämä kyllä käy jo kukkuun, mutta tämä on vähän tämmöinen vintage mylly. Noin.